Tervetuloa taas mukaan tähän meidän sosiaalilääketieteen syvennykseen. Tämä on 9. jakso jo. Niinpä, aika menee nopeasti. Tänään meillä on aiheena Kelan etuudet. Aika keskeinen osa Suomen sosiaaliturvaa, eikö? Kyllä vain. Ja keskitytään erityisesti niihin tukiin, mitkä liittyy sairauteen, lääkkeisiin ja vammaisuuteen. Juuri näin. Käydään läpi, että mitä kaikkea on tarjolla ja millä ehdoilla. Koitetaan selkeyttää tätä kokonaisuutta. Joo, tavoitteena on antaa sulle selkeä kuva. Tästä on varmasti hyötyä ihan yleistietona, mutta varsinkin jos vaikka valmistaudut johonkin lääketieteen alan kuulustelun. Hyvä pointti. No mutta aloitetaan siitä ehkä yleisimmästä, eli sairauspäivärahasta. Sehän on se, mikä korvaa ansion menetystä, kun ei sairauden takia pysty tekemään töitä. Aivan, ja jos on niin, että työnantaja maksaa sulle palkkaa sairausajalta, niin Kela maksaakin sen päivärahan sitten suoraan sille työnantajalle. Okei, mutta kuka sitä voi ylipäätään saada? Onko siinä jotain ehtoja? Joo, on. Sun pitää olla ollut kiinni työelämässä just ennen sitä sairastumista. Eli käytännössä ollut töissä tai opiskellut päätoimisesti tai vaikka ollut työtön työnhakija. Selvä. Entäs jos on pitkään sairaana, mutta halusi jo vähän kokeilla töihin paluuta? Onko siihen joku tuki? On. Siihen on olemassa osasairauspäiväraha. Se on just siihen tarkoitettu, että voi palata töihin osa-aikaisesti ikään kuin asteittain. Kuulostaa fiksulta. Mitä se vaatii? No, tärkeintä on, että sä ja sun työnantaja sovitte siitä järjestäjystä yhdessä, ja työajan pitää vähentyä selvästi, eli 4–60%. Okei. Ja kuinka kauan sitä voi saada? Sitä maksetaan vähintään 12 ja enintään 150 arkipäivällä. Eli se on sellainen väliaikainen tuki, joka auttaa takaisin täyspäiväiseen työhön terveyttä vaarantamatta. Joo, hyvä silta takaisin. No sitten lääkkeet. Sairastamiseen liittyy usein lääkekuluja. Miten Kela niissä auttaa? Kela korvaa osan reseptilääkkeiden hinnasta ja myös kliinisten ravintovalmisteiden ja perusvoiteiden, jos ne on määrätty reseptillä tiettyyn sairauteen. Mutta ei siis kaikista lääkkeistä automaattisesti. Ei automaattisesti. Tässä on tosi tärkeä kohta. Lääkkeiden hintalautakunnan, eli HILAn, on täytynyt hyväksyä sille valmisteelle korvattavuus. HILA? Mikä se on? Se on viranomainen, joka arvioi lääkkeen hoidollista arvoa ja sitä, onko sen hinta kohtuullinen. Jos HILA ei ole hyväksynyt korvattavuutta, niin sit maksat sen lääkkeen kokonaan itse, vaikka lääkäri olisi sen määrännytkin. Aha, eli HILAn päätös on ratkaiseva. Miten ne korvaustasot sitten menee? Onko ne kaikille samat? Ei ihan. On 3 korvausluokkaa. Peruskorvaus on 40% lääkkeen hinnasta, sitten on alempi erityiskorvaus 65%. Ja ylempi. Ylempi erityiskorvaus on 100%, mutta siitä vähennetään pieni 4,5 euron omavastuu joka ostokerralla. Ja miten noihin erityiskorvauksiin pääse käsiksi? Ne on tarkoitettu vaikeiden ja pitkäaikaisten sairauksien hoitoon, ja niitä varten tarvitaan yleensä lääkärin B-lausunto. Se on se dokumentti, jolla Kela sen oikeuden sitten myöntää. Selvä. B-lausunto on siis avainasemassa. Ja oliko siinä joku rajoitus, kuinka paljon lääkettä voi kerralla ostaa? Joo, kerralla voi ostaa korvattuna enintään 3 kuukauden tarpein. Okei. No mites sitten se paljon puhuttu lääkekatto, eli vuosiomavastuu? Mikä sen idea on? Se on tosi tärkeä suoja, jos lääkekulut nousee vuoden aikana suuriksi. Vuonna 2025 se katto on 623,94 €. Mitä tapahtuu, kun se summa ylittyy? Kun oot maksanut itse sen verran korvattavista lääkkeistä vuoden aikana, niin sen jälkeen maksat loppuvuoden ajan jokaisesta korvattavasta lääkkeestäsi vain pienen 2,5 € omavastuun. Eli se auttaa merkittävästi niitä, joilla on jatkuva ja kallis lääkitys. Juuri näin. Se on tosi tärkeä osa järjestelmää. Ja vielä yksi juttu lääkkeistä. Apteekki voi ehdottaa tai vaihtaa lääkkeen edullisempaan rinnakkaisvalmisteiseen. Ai niin, se lääkevaihto. Joo, ellei lääkäri sitä erikseen kiellän reseptissä. Se on keino pitää kustannukset kurissa. Hyvä tietää.
Siirrytään sitten vammaistukiin. Mitä ne ovat ja kenelle ne on tarkoitettu? Niiden tarkoitus on tukea vammaisen tai pitkäaikaisesti sairaan henkilön selviytymistä arjessa, auttaa työssä tai opiskelussa täällä Suomessa. Miten se eroaa lapsilla ja aikuisilla? No, alle 16-vuotiaan vammaistukea voi saada, jos lapsen hoito ja kuntoutus vaatii perheeltä selvästi enemmän rasitusta ja sitoutumista kuin terveen lapsen hoito, ja tämän tilanteen pitää kestää vähintään 6 kuukautta. Okei. Entäs 16 vuotta täyttäneet? No, heille tuki myönnetään, jos sairaus tai vamma heikentää toimintakykyä vähintään vuoden ajan, tai jos sairaudesta aiheutuu jatkuvasti erityiskustannuksia, vaikka toimintakyky ei olisi niin paljon alentunut. Ja oliko vielä muita vastaavia tukia? Joo, mainitaan pari. On eläkkeettä saavan hoitotuki. Se on nimensä mukaisesti eläkeläisille, joiden toimintakyky on laskenut ja jotka tarvii apua tai valvontaa arjessaan. Ja keliakia. Kyllä. Keliakiaa sairastaville 16 vuotta täyttäneille on oma ruokavaliokorvaus. Se auttaa niissä gluteenittoman ruokavalion aiheuttamissa lisäkustannuksissa. Ja näissä vammais- ja hoitotuissa taisi olla eri tasoja. Kyllä, niissä on 3 tasoa. Perus, korotettu ja ylintuki. Se taso määräytyy sen mukaan, kuinka paljon apua, ohjausta tai valvontaa henkilö tarvitsee. Selvä. Vielä yksi erikoistilanne. Tartuntatautipäiväraha. Mikä se on? Se on tärkeää muistaa, vaikka ei ehkä niin yleinen olekaan kuin nuo muut. Jos viranomainen, yleensä lääkäri, määrää sut karanteenin tai eristykseen jonkun tartuntataudin leviämisen estämiseksi. Niin kuin vaikka koronan takia aikanaan? Juuri esimerkiksi. Ja et sen takia voit tehdä töitä, niin Kela korvaa sen ansion menetyksen täysmääräisesti. Se on siis turvaa näissä poikkeustilanteissa. Kiitos. Tässä tuli kyllä tiivis ja hyvä paketti näistä Kelan keskeisistä etuuksista, kun puhutaan sairaudesta ja vammasta. Joo, toivottavasti tästä oli apua. Varmasti oli. Ja sulle kuulijana tämä antaa toivottavasti hyvän pohjan ymmärtää, miten tämä meidän sosiaaliturvajärjestelmä toimii ja mitä oikeuksia ja velvollisuuksia siihen liittyy. Nimenomaan, ja kannattaa muistaa, että nämä eri etuudet ei ole mitään irrallisia palasia. Ne voi liittyä yhteen aika monimutkaisestikin yhden ihmisen elämässä. Totta. Siinä onkin miettimistä. Esimerkiksi se, miten lääkärin tekemän lausunnon laatu vaikuttaa siihen, saako potilas just sitä tukea, mitä tarvitsee. Juuri näin. Se lääkärin rooli on todella keskeinen näissä prosesseissa. Aivan. Hei, jos tämä aihepiiri ja muu vastaava sisältö, erityisesti jos valmistaudut Suomen lääkärin laillistamisprosessiin, kiinnostaa sua, niin kannattaa ehkä tsekata meidän lääkäreille soittolista ja YouTube-kanava. Joo, sieltä voi löytyä lisää hyödyllistä tietoa. Mutta siis vain jos tällainen sisältö muutenkin kiinnostaa. Ei mitään paineita. Ei tietenkään. Ja kaikille, jotka opiskelee tai valmistautuu tentteihin, niin paljon tsemppiä ja opiskelun iloa. Sama täältä. Ensi kertaan.